Dudi! Sitten vähän speedia. Speedi lähes niin paljon kuin saa. Health lähes täyteen, että saa ton manaruudunkin. Onks tää? Noin. Nämä napit toimii vähän epäilyttävästi. Nyt mun pitäisi mennä joko shoppiin tai no vois mennä shoppiin. Nyt mentiin shoppiin. Mulla on goldia. Mä voin ostaa 2 tommosta. Sitten mun pitää väistää tota kättä. Sitten tulee hillitä showi. Mulla on tuo yläreunassa muutama tommosta jälleen, mutta jos mä nyt juoksen tässä vähän ensin. Nyt mä painan sitä nappulaa. Jee. Pääsin läpi. Nyt mä menen shoppiin, jos mulla on. Mä en saanut yhtään guldaa. Ei oo mitään rahaa ostaa. Ei oo mitään rahaa ostaa, voi. Mä en ollut kauhean. Jos mä nyt kerään vähän fyrkkaa. Ei kun mulla on kaikki. Mut hävis nää äskeiset gainit. No, juostaan tää läpi. Jee. Tonne taakse piiloon. Jee, peli läpi. Ainakin melkein.